päivää pitkästä aikaa. Ja niin kuin tuossa jo jossain vaiheessa puhuin, että aletaan tekemään vähän recappia kaudesta, niin nyt kai se olisi aika. Vuosi on vaihtunut. Täällä on edelleen kylmä. Koko viikko ollut plus yli 30 astetta pakkasta. Nyt alkaa vähän jo lauhtua keli ja ajattelin, että mikäs näin parempi tapa aloittaa vuosi kuin muistella vähän viime vuotta. mutta niin. Tulihan tuossa taas kilpailtua ihan jonnin verran ympäri Suomea ja äkkinähän kun laskeskelee tosta niin 15 kisaa tuli kisattua ympäriinsä. Menestystä, ei nyt isompia harmituksia silleen, tietenkin joka kauteen vähän jotain mahtuu, mutta onneksi ne hoidettiin jo alkukaudesta pois ne isommat harmitukset perinteisesti. Kauan avauksesta Tarinalaaksosta lähdettiin liikenteeseen ja no, olosuhteet nyt oli tietenkin vähän vielä kohmeisen oloiset. 19 keskiarvolla sanotaan, että kun tavoitellaan sitä, että ei pelata alle 900 kierroksia, niin se nyt meni sekin tavoite heti siinä kauan ekassa kisassa, mutta 19 keskiarvolla 55 ja ei paljon kerrottavaa. Saatiin pahan kausi käyntiin. Ja sitten hyökättiin heti taas Kotkatharjuun. Siellä se on niin kuin mun mielestä, niin kuin, tai siis siellä mä oon aina pelannut hyvin jostain syystä. Ne radat sopii mulle kuin nenäpäähän. Sieltä niin 10 sijoitus top 10, 962 keskiarvolla. Että heti jo saatiin ideasta kiinni siinä vaiheessa. Ja. No sit lähdettiin poikien kanssa pikku reissulle. Perinteinen Oulu Perämeri Openiin pelaille. Toppila on, niin kuin pojatkin sanoi, että se on aivan huikea mestari. Se on kyllä on tykkännyt aina pelata Toppilassa. Nytkin oli niin äärimmäisen hyvät kelit jopa sattu. Niin harvinaista ei tuulu hirveästi. Kyllä, että aina Toppilassa vähän tuulee, mutta ei ollut semmoista perinteistä myrskyä. Ja. No 942 keskiarvolla, 33 sija. No, taso oli kova. Että kuitenkin tommonen ihan perus kiva kisa. Reissu oli mukava. Tehtiin poikien kanssa vähän vaikka mitä. Laitettiin Toppila soloon melkein. Ja. No sit siitä hypäten eteenpäin. PK-avoimet. Ja. No siellä pelattiin, nyt oli sinne saatu sitä uutta leiskaa ja se vaati. Siellä sai nyt raiveri kädessä koko ajan siellä Lykyn koldilla. Se oli vähän semmonen, no ei se hyvä rata, en moiti missään nimessä, mutta haastava, todella haastava. Ja otetaan revanssia sitten tänä vuonna toivottavasti. Mutta siellä kuitenkin 942 taas keskiarvo 23. sijoitusta, ei nyt ihan mikään huonoin. Mutta tommonen perusvarma, kiva kisa. Sitten sieltä takaisin vähän Pohjois-Savoa, Tahkovuori Openi, 965 keskiarvo ja jees, 17 sijoitus, top 20. Ihan. Ja hyvä rata ilmeisesti 960 aina yli, niin se on omalla tasolla semmoinen. Himpun yli oman, niin se on aina hyvä. Ja sitten lähdettiin sen jälkeen poikien kanssa kokeilemaan lähdettiin tehdä tuon pikkureissu Kivijärvelle pelailemaan. Ja no keli ei suosinut. Vettä satoo. En edes muista milloin pääsin viimeksi pelannut semmoisessa sateessa. Rata oli kyllä hyvä. Tykkäsin radasta, mutta keli vaikutti aika lailla tulostasoon. 921 keskiarvolla ja 15 sijaa. Ei se kyllä paljon pelaajiakaan ollut. Tässä aina tietenkin muistaa nämä paljonko pelaajia on kisassa, mutta siitä ei jäänyt taas kerrottavaa ihan hirveästi. Kauan toiseksi huonoin kisa. Mutta hyvä rata. Tykkäsin siitä. Sitten
takaisin taas tänne päin. Siilijärvi Openi. Keskiarvolla 952, 15 sijoitus. Perusvarma hyvä kisa ja oli kiva, aina on kiva päästä Siilijärvelle, sitä aina. Ei ole hirveästi harjoiteltua tietenkään, mutta jos harjoittelisin, niin voisi pärjätä vähän paremminkin, mutta kyllä siellä alkaa jo niin peli olemaan semmoista, että tietää mitä tekee. Sitten kauden keskiarvollisesti paras kisa. Ja ne on tietenkin, mä nyt luettelen nämä, mitä mä oon pelannut avoimessa. Muutama MA1 tuli pelattua, mutta siis no Puijo Openi. 992 keskiarvolla. Tasaiset 2 hyvää rundia Puijolla. Hyvä sää, 6. sija. Vajaan tonnin keskiarvo, ei voi olla kuin tyytyväinen. Se oli hyvä kisa. Keli kohteli hyvin, rata kohteli hyvin. Ja. Ei voi valittaa. Kauden paras avoimessa pelattu kisa ehdottomasti. No sitten on, tuossa on toinen muutos, joka tätä kauan päätös tästä vielä pois alta tarinassa. 955 keskiarvo, 25 sijoitus. Ihan kiva. Tommonen perus tietenkin vähän alkoi olemaan semmoista, en tiedä oliko off-seasonin tuntua, mutta semmonen terä puuttu sitä, ehkä sitä pelaamista, mutta oli ihanaa. Seura oli hyvää. Tämmöistä mä otan ensi kaudelta niin paljon enemmän. Se oli hyvä. Tykkäsin. Mutta sitten tuosta tuli käyttöä kesälläkin nyt MA1 kisoja muutama ja Köykkyristä lähettiin Henkan kanssa tämmönen pappojen reissu ja junnut oli muualla, niin me lähdettiin Henkan kanssa käymään tommonen viikonloppureissu Köykkyrissä, niin siellä Oulun kupeessa, niin 976 keskiarvolla ja täältä voi nähdä iso pysti, voittohimaa. Keli kohteli eka kertaa Köykkyrissä, eipä oikeastaan reenirundia, sokkona pelattiin eka kiessi. Ja olikohan mä, ja kärkikortissa tietenkin olin siinä ja en saanut tuloksia. Peli tuntui hyvältä. Otin silleen tasaisesti pöydää. Olikohan hänellä ehkä muutama poki olisiko ollut, en muista. Mutta peli tuntui hyvältä. Oli tosi tiukka, se oli paljon junnuja oli samassa puulissa tai nuorempaa porukkaa, niin tuntui, että siinä oli semmoinen hyvä kisafiilis oli, että pysyi silleen tahissa ja olisinko mä sitten niinku olisinko toiseksi viimeinen väli, niin sitten Henkka kyseli, että haluatko tietää, että missä mennään. Että no en tiedä. Sitten heitin, olisinko mä sen viimeisen väli avauksen, että sitten sanoi, että kysyi Henkka, että no mikä homma, että ei tässä mitään hätää, että aika reilu johtama, että no niin, ei mitään. Siitä sitten MA1 voittohimaa. Oli erittäin onnistunut kisa ja reissu muutenkin. Oli hauskaa. No sit käytiin poikien kanssa isoheitossa Keuruulla. Make ja Tuuren kanssa vähän nepittelee siellä. No, voitto kotiin. No, oli aina MA1 osallistuja. Ei hirveästi ollut vaikeuksia voittaa, mutta rata sai heittää pitkälle, piti pommittaa. Siellä saa heittää niinku sydämensä kyllyydestä. Tykkäsin radasta. Olosuhteet meinas olla vähän huonot. Ennusteet lupaili vähän rankkoja olosuhteita, mutta olisi sitten loppujen lopuksi paljon parempi kuin se, mitä ennusteet sanoi. Että vähän tihkutti vettä jossain vaiheessa, mutta muuten oli niinku ei ehkä ihan omalle pelille soveltua rataa, mutta voisin lähteä uudestaan pelaamaan, oli sen verran. Miljö oli kiva. No, kauden toinen voitto lainausmerkeissä. Oli hyvä reissu. Mukava majoitus oli ja katsotaan mitä, lähdetäänkö ensi kesän uudestaan. No sit käytiin vielä noita oli Savo liigaa pelattiin tommosia yhden kierroksen PDG-kisoja. Se oli useampi osakilpailu, oli 6. Mä kävin niistä 4. Ihan kaikki en päässyt
lähtemään. Mutta sitten Juankoskella 965, 7. sijoitus, ihan Jeff Raittinki. Asevarikolla kotirata 951, 12. sijoitus. Hyvää peliä. Ehkä ensi kesänä, kun senkin radan alkaa oppimaan, vaikka nyt itse on ollut suunnittelussa osana, niin opetellaan ja katsoa, sinnekin saataisiin lisää kisoja, niin pääsis haastaa. Sitten Puijo, 10. sija, 954 keskiarvo. Ihan jees. Hyvää peliä Puijolla tänä vuonna. Tänä vuonna niin Puijolla pelaaminen, niin se oli niinku, alkaa pikkuhiljaa senkin oppimaan, miten sillä pelataan. Ja sitten Lapinlahdella 971 keskiarvo. Oli mukava pelata Lapinlahdellakin ihan tuosta kisaa. Viikkari ei tullut suurimmaksi sen pelattua ja oli sitten Savotoriakin joskus, mutta 8. sija ja 971 keskiarvo, tosi hyvä. Tosi hyvin pelattu kilpailu. Ja. Siinäpä. Sitten tuossa tein vähän laskelmia, niin Pirkkoja 140 birdia. Tälle vuodelle 112 bogia. Kokeillaan, jos vaikka ensi vuodelle saataisiin semmonen alle 100 sen bogi-reitti, niin olisi ihan kiva. Pitää olla tavoitteita, niin. Siinäpä niitä. Ja sitten kun pojat tuossa että mitä tavoitteet tälle kaudelle, niin kun asettaa matalat tavoitteet, niin ei pety kovin pahasti. Niin ajattelin, kun tuossa nyt kuitenkin sijoituksia oli sillä se jees. 15 kisasta 4 ja ulkopuolella top 20. Ja jos laittaisi semmoiset pienen tavoitteen, vaikka että jokainen kisa top 20, niin se olisi ihan hyvä. Ratinkin nousi ihan kivasti. Niin. Kausi aloitettiin sieltä, mistäs mä aloitin kauden? Viime kauden jälkeen Ratinki oli, taisi 2022 kauden jälkeen Ratinki oli kauden lopussa 949, ekan päivityksen 953 ja 958 päättyi, että pieni tommonen hyvä nousu. Viime kauden lopussa semmonen vajaa 10 pistettä. Ihan hyvä nousu. Edelleen sitä 960 jahataan ja eiköhän siihen nyt reilusti sen yli tällä kaudella mennä. Toivotaan ainakin. Ettei nouse taas seinä 5 vuoden pätkä. En usko. Kyllä tässä nyt tehdään optionilla hyvää työtä 3 kertaa hallia viikossa ja kaikkea tämmöstä. Päästään pelailemaan. Sitten 2 vuotta Rocket-diskillä. Kiitos heille. Nyt on sponssi päättynyt. Mutta ei hätää. Uutta sponssia on jo tulilla. Että ei tarvitse ilman pelata tänäkään vuonna. Se selviää sitten myöhemmin. Vaikka kaikki sitä niin innolla pojat odottaa. Niin innolla. Mutta ei nyt selviää. Katsotaan nyt mitä sieltä tulee. Tehdään siitä sitten reveal myöhemmin. Mutta semmonen kausi kokonaisuudessaan. Hyviä reissuja aina poikien kanssa. Huumori ei lopu ja hauskaa aina. Innolla odottaa. On tässä vielä kauan avaukseen muutama kuukausi, mutta tehdään töitä, aikaa on ja lähdetään hakemaan niitä hyviä reitingejä ja hyviä sijoituksia. Nyt kun on saatu voittotilit auki, niin otetaan vaan lisää puita uuniin. Siitä se alkaa pitkäjänteinen työ kantaa edelleen. Pikkuhiljaa. Mut semmonen. Katsotaan jos millainen onko se sponsor reveal video seuraava. Voisi joku Q&A:nkin ehkä pitää huvikseen. Katellaan niitä. Nähdään radalla ja ensi kaudella ja hyvää tsemii kaikille. Muistakaa seuraa, tilaa, TikTok, ottaa Instagramissa, siellä on edelleen vieläkin. Nyt on 350 seuraajaa, 500 seuraajan tilalla on arvonta. Se on ottanut tässä jo jonkin aikaa, mutta saa mennä tilaamaan ja seuraamaan.
näilläpä eteenpäin. Kiitti, moro.